Olen kirjastoitaja Jouni Koivisto. Jutellaan tässä eikä semmoinen 10-15 minuuttia. Ehkä enimmäkseen näistä Villen suosikki levyistä kirjoista. Mä oon jakanut teille kaikille tällaisen listan, missä on Villen... Se on sullakin, joo. Ja tuota, muistaaks sä itse, mitä sä laitat? Kyllä mä nyt muistan, kun nää on tässä. Okei. Okay. Eli niin, tota, näitä on myös täällä lainattavissa. Ja tota, tässä ei tasan yksi suomalainen levy. Niinkö? Joo, Rolling Thunderin Live in Japan. Mikä tää on? Haluatko saattaa tätä käteen tutkia sitä? Se soi äsken. Ensinnäkin pahoittelut, mä oon ollut vähän kipeänä, niin tämä ääni on tämmönen vähän erilainen kuin yleensä, mutta mä yritän puhua selvästi silti. Tää on tota Rolling Thunder. Tää on ehkä, voisin melkein sanoa, että mun suosikki jatslevy, suomalainen jatslevy. Mä en tullut ajatelleeksi, että siinä ei ole muita suomalaisia levyjä, mutta on siellä yksi ruottalainen kumminkin. Joo. Nyt tässä on tota saksofonisti Jorma Tapion, joka on mun suosikki saksofonisteja ja jolla on myös soiteltu yhdessä paljon, mutta ei ole mun suosikki siksi, vaan siksi se on ihan mahtava puolinsoittaja. Ja sitten mun ehkä suurin suomalainen basso-esikuva Uffe Krokfors ja sitten Iiro Haarla ja rumpali Tom Neklidov, joka metsä- ja kakeräiläisillä, niin soitin Tomin kanssa viikko sitten ja messä, se oli uskomattoman hienoa. Tämä äskeinen biisi oli just Tomin tekemä biisi. Joo. Hän on tota, hyvin tota, moniulotteinen kaveri, osaa muun muassa kaiken ihme kummaisia kieliä, joita jostain maista, missä se ei ole koskaan käynytkään, mutta on vaan huvikseen opetellut ja ylipäätään mahtava jätkä. Mutta tämä on jotenkin mulle ollut tämä on uskomattoman hieno levy. Ja tosi paljon ehkä vaikuttanut siihen myöskin siihen, että millaista näiden omien bändien kanssa, millaista muusaa me on yritetty tehdä, tai minkä tyyppistä. Olisiko sitä oli tullut joskus 2000-luvun alussa? Olisikohan kaksi, tai ainakin äänitetty. 2002 on täällä äänitetty, joo, toki. Joo. Okei. Se oli niin, tota, meitäkin löytyi metsästä vaan varastosta toi levy. Joo, ja tämä tietysti edustaa näitä saman porukan tekemiä levyjä, joilla jääpäin ja suurin osa on tosi hienoja, mutta jostain syystä tämä on mun mielestä vielä yli muiden. Joo, siinä on aika tasaisesti kaikkien noiden kappaleita, sävellyksiä. Mites sulla on useampia yhtiöitä, missä sä oot mukana? Mä otin tähän levyjä, voin mä näistä kaivellakin. Täällä on tietenkin Black Motor ja Rap. Miten näissä sun nykyisissä bändeissä, missä sä oot mukana, Rakka, Black Motor, niin tää on, montako sulla on tällä hetkellä bändiä? Ne niin vaihtelee. Ja on vaikea sanoa, että jos joku bändi on ne bändejä, mutta voi olla joku bändi, joka ei ole kahteen vuoteen mitään, sitten yhtäkkiä taas onkin, niin sen takia, että voinko periaatteessa voi luetella vaikka kuinka paljon, mutta yleensä aina muutama on aina kerrallaan aktiivisempi kuin joku muu. Niin kyllä varmaan... Paljon on semmoisiakin viikkoja kyllä, että on joka päivä joku keikka ja aina on eri bändi. Meillä varmaan, olisiko ne 5 vuotta, 6 vuotta ollut täällä Metso-musiikkiostolla erilaisia musiikkitapahtumia, niin Ville täällä varmasti veikkaisin noita eniten soittanut 5-6 kertaa ainakin. Tätä, otetaan tällainen levy tästä kuin Rakka ja Black Motor. Semmoista mä niin kuin kysyisin just, että miten neillä, tää on ihan uusimpia. Joo, se on. Et miten teillä niin kun Black Motorissa tai Rapassa, sä sävelät kuitenkin aika paljon, esimerkiksi Black Motorin sillä viimeiselle Francis-levylle, varmaan taitaa olla yli puolet sun biisiä. On kahta lukuun ottanut kaikki. Yksi on Freeta ja yksi on Countrya, mutta loput on mun keksimiä. Osittain siksi, kun Black Motor yhtyessä ennen soitti Sippolan Sami, joka teki paljon biisejä, ja nyt kun Sami ei ole tuossa mukana, niin sitten mä itse asiassa studiossa tein aika monta biisiä, että täytyisi olla jotain soitettavaa. Ja sitten mä rupesin kirjoittelemaan taas, mutta olen tietysti tehnyt aiemminkin paljon. Tuossa on mun biisejä ja kaikki ne Black Motor-kappaleet. Onko Vuorisen Kustin kappaleita noin. Joo, Rakalla on Kustivuorisen. Tota, mitäs muita, jos sä mietit jotain yksittäisiä soittajia, tosiaan tässä on hirveä pino, niin onko sulla jotain suomalaisia tai sitten kun teillä on Black Motor-klubikin aina? Ennen, niin nouseeko sinulla jotain, kenen kanssa olet soittanut niin kuin erityiseksi muistoksi, kokemukseksi tai tällä? No monta, mutta esimerkiksi yksi, joka on ollut oikein superinnostava ja kiinnostava, joka kävi
Black Motorin vieraana usein, ja sitten nykyään meillä just oli semmoinen pikku kiertuekin, niin on kitaristi Raul Björkenheim, joka on ollut jotenkin muusikkona ja myös ihmisenä sinne ihan mielettömän. Tämä on kuulostanut, niin kun mä rupesin itkeen ihan just sen, että tästä Raulista. Niin Raul on jotenkin ihan mielettömän semmoinen, se kuitenkin täytti jo 60 ja muuta, että täynnä niin kuin virtaa ja mielenkiintoa lähestulkoon kaikkea kohta. Niin, eikö tämä teidän uusi levy? Bändin levy, joo. Joo. Raul Björkenheim, Triad ja Ilmari Heikinheimo on rummuissa. Joo. Ja mä muistan joskus Raul oli meillä täällä kanssa pitämässä sitä workshopia, niin se jatkuu. Sitten mun on pakko mennä, niin nyt lopetetaan. Joo, se ei lopeta, kun se on musta hieno piirre. Se niin kuin taito innostua. Puolentoista tunnin kohdalla se niin muisti soittaa, että soitetaan yksi biisikin. Ja se oli vaan puhunut. Joo, mutta kaikki siis, se oli hieno tapahtuma. Mitäs onks tästä, haluatko jotain kertoa tästä ja Triad-yhtyeestä? Ei se ole oikeastaan aika tommonen hyvin vapaata. No, Raulin teemoja osa ja paljon semmoista ihan vapaata improvisaatiota. Me tehtiin toi levy 3 kertaa niin kuin eri paikoissa ja aina tuli tavallaan ihan hyvä, mutta Raulin mielestä 2 ekaa, että on liian siisti soundi. Ja sitten me tehtiin se aina uudestaan. Toi on 3. yritys, joka sitten päätyi tuohon levylle. Pysyikö ne biisit muuten samanlaisina vai vaihtuiko ne? Ei ihan pysynyt samanlaisina. Ja osa on ihan semmoisia kyllä, että nimet on keksitty jälkeen näin sitten, että ei sen katsottu mitä tuli. Alussa oltiin siellä sen Japanin keikka live ja sitten sulla on tässä tämmönen suosittelulistalla Valeri Panjuskinin Erimieliset. Tää on Venäjältä, kansalaisaktivisteista. Tai kerro jotain tästä kirjasta. No ensinnäkin koko tästä suosituslistasta, kun mikä pyysi tekemään ja mä sitten mietin, että mä se tuntui vaikealta, kun ei halua mitään niin kuin puhelinluetteloa kirjoittaa, niin sitten mä yritin painottaa ensinnäkin semmoista, että mikä nyt liittyisi jollain lailla, vai lähinnä nämä musiikkijutut, että liittyisi jollain lailla tähän, mitä nyt tässä bassonsoittajana tänään yritän esitellä. Ja sitten semmoisia, idea on se, että siinä on semmoisia, mitä mä oon viime aikoina, jotka on niin kuin mulle ajankohtaisia. Ja sitten muutama tosi vanha suosikki. Tämäkin nyt on vaan yksi viimeisiä hyviä kirjoja, joita mä oon lukenut. Ja mä en ole, toiseksi tämä kirja tuntuu vaikealta, koska mä en ole lukenut kovin montaa kirjaa viime vuosina. Mä tykkään kirjoista niin kuin ja maanisesti haalin niitä nurkkiin ja luen aina ensimmäiset 20 sivua. Ja sitten mä unohdan ja rupean lukemaan jotain muuta. Mä oon lukenut hyvin vähän kirjoja kokonaan niin kuin 30 ikävuoden jälkeen. Mikä, no joo, ei se mitään. Tuossa on monta tarinaa. Monta tarinaa, niin sitä joo, voi niin kuin lukea 20 sivua. Mutta venäläisistä toisen ajattelusta tunnetui tietysti Garri Kasparov. Ja tämä on vaan musta tosi hauskasti kirjoitettu, ja tämäkin on vaan tosiaan viimeisiä, mitä olen lukenut. Ja mä oon jotenkin Venäjästä ja Venäjän sain just uuden viisumin, että pääsee taas rappaamaan. Niin se on mun mielestä kiinnostavaa, mitä siellä tapahtuu. Mä oon mikään asiantuntija millään lailla, mutta mun mielestä mielettömän hieno maa ja hienoja ihmisiä. Ja sitten se on tuossa ihan vieressä, niin olisi kiva yrittää vähän ymmärtää. Sä oot kiertänyt siellä kuitenkin aika paljon ihan keikoilla. Oon mä aika paljon käynyt, mutta sitten kun mä oon niin laiska, että en ole opetellut venäjää puhumaan, niin se on tietysti jää hyvin semmoiseksi pintapuoliseksi, että yrittää vaan katsella ja siitä kautta muodostaa jotain käsityksiä. Ja ihan huvin vuoksi siellä on käynyt enkä millään tutkimusretkillä, mutta ne voi kiinnostaa. Joo. Tai siis huvin vuoksi eli soittamassa, mutta kuitenkin. Onko sulla jotain, mitä muistaisit sieltä jotain erityistä? Sulla on ollut joku kuitenkin sellainen, missä oli jotain eurooppalaisia niin kuin eri maista soittajia, joku tällainen kiertue muistan joskus, missä sä oot ollut mukana? Se oli se sama, mitä just tuo Tapio Jorma ja Tuomen Janne täällä oli joskus esittelemässäkin sen Museen Erko-kiertue. Janne ja Joppe oli siellä eri vuonna ja sitten me oltiin seuraavana vuonna Sippolan Samin kanssa. Niin kuin Suomesta oltiin minä ja Sami, ja se oli semmoinen koko kesän mittainen kiertue Dubnasta Moskovan pohjoispuolelta Vladivostokkiin. Se kestää, niitä oli 3 vuonna järjestettiin koko kesän, ja silleen, että siinä on bussilastillinen porukkaa matkustaa, joka päivä esiintyy eri kaupungissa, ja se kestää sen 3 kuukautta. Ja sitten
useimmat, niin kuin me oltiin Samin kanssa siellä 3 viikkoa, että me lennettiin ja mentiin junalla ja sitten hypättiin siihen bussiin ja soitettiin 3 viikkoa aina eri kaupungeissa siellä. Me ei ollut pelkästään aina Siperiasta puhuttiin, mutta me oltiin Etelä-Venäjällä siellä Volkan lähellä ja sitten Uralin yli ja Länsi-Siperiaan. Ja se oli tietysti tosi vaikuttava reissu, koska siellä oli eri maista ihmisiä ja siellä bussissa muusikoita kaikki 20-30 kerrallaan. Ja ne ihmiset vaihtui koko ajan, joku tuli ja joku meni aina, joku tuli jostain juna-asemalta. Ja sitten muodostettiin erilaisia bändejä, jotka sitten esiintyi aina 5-6 yhtyettä per ilta. Jotain saatiin jotain biisejä. Okei, okay, kuulostakin hienolta. Se oli hirveän hieno reissu. Joo. Ei olisi malttanut tulla pois millään. Me pystytään vielä musiikissa tässä, tai en mä sulla puolella, kun mullakin on itsellä. Tässä on näitä jatslevyjä, toi ruotsalaisista sä mainitkin, voit sitäkin sanoa, mutta sitten täällä on tällaisia oikein niin kuin, mitä nämä aika järkäleitä, Keith Jarrett, William Parker, David S. Ware. Nostas näistä jotain, mitä sä niin kuin... Toi David S. Ware on semmoinen, jota mä en ole niin kuin kuullut joskus ja muuta, mutta mistä mä innostuin nyt just viime aikoina. Osittain siksi, että näin YouTubesta semmoisen, se on vuodelta 2000 ranskalainen dokumentti. Sille, mä yritin itse katsoa sen, niin, mutta siinä ei oikein ole mitään nimeä muuta kuin Un Film. Mutta tämä David S. Ware, se on tosi hieno dokumentti ja se oli hirveän, tai on hirveän innostava tyyppi ja koko se porukka. Ja sen takia mä innostuin kuuntelemaan noita levyjä, että se johtui itse asiassa siitä dokumentista, miksi toi on nyt ollut niin pinnalla. Joo, mä törmäsin sattumalta. Joo. Ja toi on toinen niin kuin yhtä tärkeä levy kuin toi Rolling Thunderin levy, niin toi Keith Jarrett, vaikka onkin aikamoinen järkäle, niin toi on se niin sanottu amerikkalainen kvartetti, missä oli Charlie Hayden ja Paul Motion ja Dewey Redman. Joo, mä otin, siis ja, kerro vaan, mä kaivelen näitä. Ja ne on tehnyt hirveästi hienoja levyjä, mutta toi on jostain syystä ollut mulle se, mutta tuli ehkä yksi ensimmäisiä. Sen tyyppisiä, mitä mä kuulin, siinä on paljon kaiken maailman semmoista heimokolistelua ja se soittaa itse sopranosaksofonia myös. Ja se on ehkä yksi semmoisia levyjä, minkä takia mä oon ruvennut itse tekemään biisejä. Mä innostuin tosta levystä niin paljon. Joo, siis meillä ei ollut täällä kirjastossa, mutta tässäkin on tällainen 5 CD-boksi Keith Jarrettia, niin tässä on just samat Harden ja Paul Motion ja muut soittamassa, niin näissä monilla levyillä. On noin vähän vanhempia osa. Osa taitaa olla vähän vanhempia, mutta osassa on samat, että sitä samaa, niin kuin, oliko se trio, joka tuossa soittaa? Se on kvartetti. Toisten osa trio, mutta se on kvartetti. Ja se, siinä on myös yksi hienoimpia levyn kansia, mitä mä oon nähnyt koskaan. Se on semmoinen, vaan jotain, jostain kadulta tai taloja, sen Jarrettin oma ottama valokuva. Mutta se kansi on ihan hienoimpia ikinä. Jostain syystä mä muistan sen, kun mä, että mä nimenomaan ton takia rupesin tekemään biisejä ton levyn takia. Okei. Otetaan vielä tää elokuva. Tää oli ihana elokuva. Onks kuinka moni nyt Patterson? Mä oon nähnyt paras elokuva mun mielestä. Joo, mä olin niinku ihan rakastuin tähän, vaikka mä oon kerran nähnyt teatterissa, mutta tää oli jotenkin... Tää tunnelma ja tää runoilijakaveri ja semmonen tavallaan... Eli se oli Jim Jarmusin Patterson. Joo. Niin kuin ei siinä tapahdu mitään. Siinä niin, no ei saa sanoa, jos joku ei nähnyt, mutta niin kuin kovin tapahtuma on se, että se, kun tämä kaveri on bussikuski ja yhtenä päivänä se bussi menee rikki. Se on niin kuin rajuinta, mitä siinä tapahtuu. Mä en edes muistanut tuota kohtausta. Mun mielestä se on älyttävän hyvä elokuva. Joo, ja se oli niin kuin se kovin käänne, että se on vaan... Pussikuski kaveri, joka kirjoittaa runoja ja niin kuin vaikuttaa jollain lailla onnelliseltakin kuitenkin ison osan aikaa. Mielestäni siinä oli jotenkin, että se tunnelma oli vain niin hieno, että mä olin hyvällä päällä monta päivää. Joo, sama. Suosittelen mäkin tätä lämpöisesti kyllä. Jim Jarmusin Patterson, tämä on mun ja Ville molempien niin ykkös suosikki nähtävä. Se oli hieno, kun se oli sillä lista. Aina niissä on kaikkia. Mitä sulla on nyt tässä seuraavaksi tulossa? Ei tässä, vaan niin kuin muuten. Keikkoja tietenkin vaikka kuinka paljon, mutta onko sulla jotain nyt erityistä, mitä sä... En tiedä, onko mitään nyt tavallisesta poikkeavaa. Huomenna on Salohenkodun pubissa jamittelun vieraana loistava Ville Pirinen. Tervetuloa. Sitten en tiedä keikkoja ja vähän ajattelin pitää jouluna lomaakin. Ja nostetaan, nostetaan vielä tämä yksi levy. Tämä on 2010, 7 vuotta sitten tullut sun soololevy. Toivottavasti tulee joskus
Kerro jotain, tämän nimi on siis Freedom. Joo, mä en tullut ajatelleeksi, kun kun toi mun omalla nimellä toi levy ja sitten kun joku tämmönen muusikko, joka on monessa bändissä, niin tekee oman nimellä levyn, niin mä en tullut ajatelleeksi, että ihmiset ajattelee, että tää on nyt mun joku niin kuin testamentti tai tämän astisen elämän niin kuin summa. Ja semmoinen tällainen, minä todella olen kaikkien näiden roolien alla. Mitenkä huomasin, että moni on sitä lähestynyt ja sitten ehkä vähän pettynyt tai ihan tämmöistä kuin tämä onkin. Mutta tämä levin idea oli se, mä olin kuunnellut paljon. Ja mä oon kuullut toista tämmöisiä... päin, ettei petytty niin hirveästi. Ei. Bassosololevyjä ja tykkään itse kuunnella niitä. Ja muistan hyvin, kun mä sanoin mun ystävälle Juha Mäki-Patolalle, jonka kanssa silloin tehtiin paljon levyjä yhdessä ja joka on julkaissut tämänkin, niin sanoin, että olisi joskus hauska tehdä semmoinen päiväkirjatyyppinen merkintä vaan, että jotain vaan niin kuin soittamalla, että mitä kuuluu tänään, niin kuin scrapbook-tyyppinen, jos osaisi piirtää, niin voi piirtää tämmöisiä päiväkirjajuttuja tai miksei kirjoittaa, mutta kun mä en osaa, enkä jaksa, enkä viitti, enkä, niin että passolla. Ja muistan, kun Juha sanoi, että ei mitään joskus, että tehdään ensi viikolla, että se mieltä, että sä haluat tehdä. Sitten me mentiin äänittämään, sitten piti kyllä äänittää vähän vielä lisää, kun ei tullut yhtenä päivänä kovin hyviä, mutta se oli nimenomaan Juha sanoi, että ei mitään joskus vanhana, vaan että tehdään ensi viikolla. Ja sitten me tehtiin toi levy Juhan kanssa. Hyvä kun teit, se on hieno levy. Ja sitten tietysti ajattelin tehdä näitä 100 lisää vielä niin kuin joka viikko, mutta sitten on ollut kaikkea muuta puuhaa. Mä haluan antaa sulle, koska sä oot niin usein ollut täällä. Meillä jatkuu tietenkin nää sitten metsolivet keväällä. Meillä on tulossa tänne, niin säkin tulet soittamaan tänne yhteydessä bändissä. Eli meillä on tulossa tänne Kai Sydenius, sitten ne on tulossa Werner Pohjola. Nyt mä en ole ihan varma, mikä Kalliokassa. Luulisin Mokomasta Marko Annala, taas muistan nimen, Tuomas Saikkonen, korjakkaa joku. Tuomo Saikkonen kitaristin kanssa ja sitten Laura Moisio silloin, kun hänet julkaistaan uusi levy, niin samana päivänä ja Villon soittaa siitä. Sitten me tehtiin tuosta, luultavasti kaikki olette jo lainannut, kun tätä ei saa kuin kirjastosta, kirjaston levy. Tehtiin tämmöinen levy, tai tuotettiin. Tässä on biisejä, 13. Siis mä nyt vasta tajusin, että sä et ole tässä soittamalla millään levyllä. Se on ihan käsittämätön suoritus niin kuin tämän koko ajilta. Tässä on 50 eri ihmistä soittamassa. Tätä ei ole saanut kekään, siis muuta kuin ihan pieni. Mä haluan yhden sulle lahjoittaa, kun sä oot Tiidusen ollut vielä täällä soittamassa. Kiitos paljon. Kiitos. Okei. Okay. Tästä me pidetään niin ihan minuutin tauko, tai miten nyt menee, ja sitten kuunnellaan musiikkia. Mutta tässä väliaplodit Villelle.